Joko on kinkku valmis, hei? Onko se valmista jo? Eikö hyvää? Vittu, kun tota saatana... Pitäis olla se... Valo. Niin, eikö täällä jossain oo se... Missähän se taskulamppu nyt sitten oikeesti on? Täällä on Rontti taas levitellyt vähän näitä... pitkin poikin noita... Tää on kyllä himmen... Tynyt viime näkymän. Katsotaan mun siitä. Hommaapasi parempi valo, kun näin himmeitä. Eikö sulla parempaa valoa? Älä avaa sitä ollenkaan. Ei me nää sitä muuta. Menee saatana. Eihän tää vielä mitään. Karkku. Laita kluukku siihen. Alle 50. Vittu, me laitetaan siihen kyllä vittu 150, saatana. No niin. Eikö se ole 150 siihen? Oh. Alkaa siinä. Kärtsisköhän täällä keittää kahvia samalla? Täällä on peli menossa, meinaa. Tässä lukee, että sulakkeet seuraavaksi kahvi. Niin siis, se on varmaan ollut 10-amperisen sulakkeen takana, kuule. Mikä mies siellä on? Poliisi! Onko sulla joku helvetin roopotusvalo siellä? Oo. Oh. Hei, mun pitäis nyt löytää kuule CD-soitin jostain. Niin joo, epileptikolle ei kyllä kannata tollasia näytellä, se saatana saattaa saada kohtauksen tollasesta muuten. Eikö se Toyota Mark 2 sieltä? Miksei tää nyt pysy? Otetaan se silleen, että näkyy. Mistäs mä nyt tehtäis, kuulkaas toi... Me ei tarvii lähteä etsimään CD-soitinta jostain. Meillä pitäis nimittäin CD-soiti olla jossain. Toi on toimiva, mutta mä en vittis siirtää tota tonne. Lähetäänkö etsimään CP-soitinta? Tuo eiköhän me jostain sellainen... Etitään.